Morjesta. Eli mä ajattelin tehdä tämmösen pikalähetyksen tästä SnapMapista. Siellä tulee kohta sitten eri pelaaja, eli Fly, pelaamaan Battlebornia tossa myöhemmin. Itse asiassa puolen tunnin päästä, eli mä en tässä kovin kauan kerkeä sitä SnapMapia pyöritellä. Ajattelin, että jos täältä jonkun kartan valitsessa pelaisi, vähän jengi näkisi, että minkälaista meininkiä tällä puolella on. Katsojahan tässä ei ole yhtään, mutta ei sen anneta haitata. Video voi laittaa YouTubeen myöhemmin ja katsoa sitten sieltä. Eli tota, niin tässä on. Täällä pääsee tekemään mappeja, create mappi modissa, ja sitten tänne pystyy myös ladata karttoja. Mä en ole tähän vielä kovin hyvin perehtynyt. Tuossa on näköjään joku training, mutta sitä me ei ruveta nyt tekemään, koska ei ole aikaa. Mennään mieluummin katsoa muiden karttoja. Täällä on playlistejä, mistä pystyy esimerkiksi ottaa kooppi-playlistiä esimerkiksi käyttöön. Tai sitten jotain muuta, Quick Play Feature Deathmatch-playlistiä näyttää olevan. Ja Capture the Flag-playlistiä kanssa. Eli sellaistakin on tarjolla. Mutta mennäänpä tähän communityn puolelle. Täällä on Featured Mapsissa, mitäs täällä on. Täällä on joku episode 1 mission 2 tribuutti olemassa, eli Nuclear Plant Doom episode 1 mission 2. Tuollainen on tarjolla, ja sitten joku Music Maker 9000 löytyy tuolta. Kaikennäköistä mielenkiintoista. Näyttäisi olevan muistipeli, ok. Se ei välttämättä ole mun juttu. Mutta tota, niin tässä on tarjolla kaikennäköistä kivaa. Nyt se tuli näkään 5 katsojaa. Tosiaan niin itse tässä pelailen nyt sen puolisen tuntia vaan, että tämmöinen nopea läpikäynti tässä nyt tää SnapMapissa on tarjolla. Tosiaan alkuun mä näytin tässä, että täällä on nää, missä pystyy luoda omaa sisältöä ja muuta. Ja täällä on esimerkiksi sitten ihan Co-op-playlistejä ja muuta kans tuolla. Että tota niin pääsee alle näköjään Deathmatch-playlistiä ja Capture the Flag-playlistiä. Tota niin mennään kattoo vaikka näistä top-rated mapseista joku. Ja tota, otetaan vaikka tämä tästä. Kattoo, että minkälaista sisältöä sinne on saatu aikaiseksi. Tää on tosiaan solo-mappi. Täällä on koopiamappeja ja kaikkea muuta. Täällä pystyy tehdä kaiken näköistä hauskaa. Niin sanotusti. Ja tämmöistä tosi hyvä lisä. Lisä tähän Doomin muuhun tarjontaan. Sitten varmaan ei muuta kuin mennään pelaamaan vaan. Elikkä tota, ottaa start game ja katsotaan mitä tapahtuu. Tässä on aina pieni odottelu varmaan tässä. Tässä on vanhat kunnon tota ne keycardit ja kaikki mukana. Itse en ole vielä varsinaista single playeria aloittanut missään vaiheessa, että tota ne siinä mielessä tota niin en voi siitä puolesta vielä sanoa yhtään mitään, mutta katsotaan. Että tota ne, jos sitäkin kerkeisi jossain vaiheessa pelailla. Hetken aikaa ne joutuu tätä tosiaan uutta karttaa odotella, mutta kyllä tää tästä menee. Ihan mielenkiinnolla odotan, että minkälainen tää oli. Tää oli kumminkin noissa top-raditeissä, että katsotaan. Tässä on semmoista perinteistä doomia aika pitkälti. Se tulee ainakin vihollisia heti päällä. Tulipalloa lentää. Konekiväri räksyttää. Ja meleitä voi antaa kanssa. Katsotaan, oliks täällä vielä. Tää musiikkia tässä ei näytä olevan. Täältä löytyy näköjään kuteen ja sitten siinä on näköjään kans shotgun, minkä voi ottaa käyttöön.
Täällä on. Secret paikka löytyi, se oli tosi hankalassa mestassa. Sillä lailla. Katsotaas. Pitää käydä vähän suojaa päälle, ettei lähde heti henki. Ilmastointikanava. Kurkataan mitä jännittävää täältä löytyy. Sieltä tulee lisää vihollista päälle. Shotgunilla lähtee kivasti tosta läheltä. Sieltä tuli vähän enemmän populaa. Siihen pääsee vähän viimeistelemäänkin. Kaveri löysin punaisen avainkortin näköjään tuosta. Sitten vähän kutia ja kaikennäköistä muuta matkaa, niin pärjää niin sanotusti. Ja graafisesti tämä Doom on ihan kivan näköinen peli. Siinä ei voi valittaa, pyörii hyvin, niin tota on siinä myös ilo pelata, että tullaan ilmeisesti takas tähän huoneeseen, missä me oltiin, ja tuolla on tota niin punaiselle avainkortille käyttöä sitten. Mennään teitä kunnioittaa. No, vihalliset aika kesyitä, sitä näköjään ei haluttu tehdä liian vaikeaksi tätä. Ei samalla räpeltämistä kuin se meikäläisen eilinen monin peli. Se oli aika haastavaa. Sinne ei näköjään pääse. Siinä on vähän jotain semmoista kenttää, mihin ei halua kyllä astua. Siinä olisi helttiä kans, ne on täynnä. No, sit siitä. Lyödään ovea auki, painetaan nappia. Noin. Ja lisää vihollista. Ja vähän siitä pientä viimeistelyä. Taas taas kaverin selkään, että koitetaan selkäänäkään, mutta koitetaan vähän. Vähän lyödäkin välillä. No joo. Siinä oli vielä vihollinen. Katsotaas. Tässä näkyy jo exitti, että ei ollut mikään kovin pitkä kenttä. Siitä. Level cleared. Joo. Se on aika tommonen nopsa. Vähän perinteinen. Perinteisen Doomin tyyppinen kenttä, missä piti etsiä avainkorttia. Päästä sitten se läpi. Näköjään salaisuuksia mä löytänyt kuin 1/4 tossa äsken, eli siinä jäi vielä vähän petrattavaa. Että olisi voinut ehkä tietenkin tutkia vähän tarkemminkin sen kentän. Tää näköjään näyttää leaderboardilla myös pisteet, että paljon on saanut, niin kuinka monessa tossa on kartan pelanneesta. Siinäkin jäi vähän petrattavaa. 23 tappoa. Mennään pois tästä ja sitten katsotaan, jos kerkee vielä ottaa jonkun kartan katto täältä. Täällä on tää Survivor-areenaakin näköjään 1-4 pelaajalle. Ja mitähän muuta? Parkour. Kuulostaa kans aika mielenkiintoiselle. Speed and movement skills täytyy käyttää siinä. Tässä on joku evakointihomma. Tai extraction homma. Sekin vaikuttaa ihan mielenkiintoiselle. Tässä oli Episode 1 Outbreak. Tässä pystyy näkemään vielä solona ja kooppina tätä. Tässä näkyy vähän sitten, että kuinka paljon on tullut plussaa ja miinusta aina tuolle kentälle. Tuolla näköjään
peukku ylöspäin 966-82 alaspäin ja peli kertoo ton verran. Selvä. Ihan tota niin, no, katsotaan. Tässä on tämmönen aika hyvä suhde ainakin tässä Pain Labs Extractionista, niin tota kokeillaan nyt sitä vielä tässä kerkeä ottaa tälleen nopeasti ja otetaan toi soololoppi tosta. Mennään sinne. Ja tota, katsotaan, että mitä tuleman pitää. Katsotaan, selvitäänkö. Kevyt pieni odottelu taas ja sitten pääsee itse pihvin pariin. Joo. Doom Marine activated. Katsotaan. Nyt on R3:sta avataan ovi. Ja katsotaan mitä tapahtuu. Käännetään. Nyt ainakin rupes räjähtelemään jo. No niin. Katsotaan vaikuttaa tuota. Meininki tässä. Tässä olis korea. Kumpiskin näkää täytyy kakkosta kerran. Sieltä on. Se on vielä saada kuuleinen syyttäjä. Ihan niin letkeä meininki kuin tuosta äsken. Kuolema tuli heti. Ai saakeli. Tää ei olekaan niin, niin helppo. Tää pitäis olla oikeesti nyt liikkuja. Liikkuja koettaa sitten olla ihan hereillä koko kentän ajan. Wow. Isompi mörkö. Sieltä lähettää. No, se lähti siitä. Täällä on helakin maasta. Checkpointti. Siellä checkpointtia selvitty. Nyt ei oikein nää kenttää ainakaan alusta. Siitä viimeistä. Turpaa. Ai ai. Tää on ihan, ihan tota niin voisi sanoa meidän. Paikat räjähtelee. Tää tehtävä niin virtaa näissä kekkereissä. No sieltä taas. No niin ja sieltä imppi kiskas meikäläisen mai. Katsotaan siellä se paholainen on. Katsotaan näitä, syntykään näitä. Miten paljon tässä pitäis niinku edetä eteenpäin tai viisikään näitä on meitä. Äkki joku voisi jotenkin heittää. Oho, jumalauta. Täältä on hieno yksi kadotettu. Siellä on joku ihminen kaveri tossa. Kulman takaa, niin meidän kulma, koska ne ei suoraan mene siihen tulilinjalle. Siitä sai helttiä täyteen. Joi joi, pelottavan näköinen kaveri. No niin, nyt on mahdollisuus mennä eteenpäin. Round complete. Minne se pitää mennä?
hiljasta. Aika juoksee koko ajan. Miks tänne pääsen? You can now proceed. Justiisa, joo. Hyvinkin jännittävä tilanne. Jotenkin luulisi, että tästä pitäisi mennä tänne näin, mutta ne on taas toinen juttu, että miten okay, kompattuutta ne pitää tuossa tommosen sarjan. No, tästä tuli oikein jännittävää. Sitten joku voi laskea, että kuinka monta kertaa mä oon sanonut jännittävää tähän näin. Tästä pois vielä ja katsotaan vielä tämmösiä most played mapseja, mitä täältä löytyy. Näyttää olevan aika paljon näitä samoja juttuja tässä. Music Makeri. Siinä pääsee toteuttaa itseänsä musiikin tekijänä. Se on ihan mielenkiintoinen vaihtoehto kanssa. Ja aika paljon positiivista palautetta, eli mennäänpä katsoa, minkälainen tää homma on. Eli niin mennään vaikka hostaamaan nyt toi huone tosta ja katsotaan, mitä tästä snapmapista löytyy. Tähän saas näköjään kavereita mukaan kans, mutta mennään nyt yksin. Taitaa olla kans aikamoinen selviytymistehtävä. Snippistä tulee sanoa GG. Joo, kiitoksia vaan sinne suunnalle. Tää on tosiaan on aika nopea striimi ja kokeilu tässä näin. Mä en nyt odottanutkaan, että tämmöisellä varoitusajalla tulisi erityisesti katsojia, mutta ajattelin vaan, että tässä snapmapinkin puolta olisi ihan kiva pikkasen laittaa pihalle. Ja näkee vähän, että mitä täällä on tarjolla. Tosiaan hissi on pysähtynyt, täytyy selvitä seuraavalle hissille, katsotaan miten kova urakka se on. Vähän jännittää jopa. Oho. Vihollista rupes puskemaan ja vetoille heti, kilpimieskin tossa. Ja aha! Kerkes tulla Good Luck Marine. Nää lähteekin nopeesti toi. Nopeesti henki. Kaveri kaivu toisen kilven itsellensä. Aika ikävä, että tossa on joku. Onks tässä joku miina? Katsotaan siitä ylittää, joku tommonen sensori siinä oli maassa. Mennään seuraavaan huoneeseen ja katsotaan. No.
Rässyy vähän tonne noista, että lähtee. Tilanne on selviytymään. Selviytymään pahassa paikassa. Ja Lyrtti tuli sanoa sinne hellureen. Ei muuta kuin hellureen Lyrtille kanssa. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Pääsee vähän pomppimaan ja... Tässäkin kuolemia tulee, vaikka ei ole ihan niin raadollista kuin se monin peli puoli. Lyrtsi ilmeisesti aloitteli siellä monin peli ja se oli ilmeisesti mennyt jopa odotuksia paremmin. Katsotaan mitä täältä löytyy. No niin, se ei ole mikään ihme, että menee hermot tuolla Doomin monin pelin puolella. Ai, apua, sieltä tulee nyt porukka aika lailla. Joku vähän isompikin korsta koittaa käydä päälle siinä. Mutta niin. No, se ei näkään meinaa kuolla sitten millään. Sitten nämä kaverit tuntuu jonkun verran kuitenkin, että lyijyy totteleva. Kyllä tässäkin saa ihan... Joo, niin siinä on vähän kuppaset taseet kyllä. Pääsee sinne monin peliin pelaamaan. Siinä aukeaa sitten niitä aseita jonkun verran lisää. Siinä voi koittaa etsiä sen monin pelin puolellakin semmoista itselleen mieleistä aseista. Täällä on näitä demoneitakin, mitä on monin pelinkin puolella, niin tulee täälläkin vastaan, että tässä niitä on ehkä vähän mukavampi kurmutta. Tässä oli toi aikaisempi mappi, tai yksi mappi, minkä mä pelasin. Ne oli aika rentoa meininkiä, kun nyt vertaan tähän näin, niin tässä joutui jo vähän tekemään. Eikä tää oli mahdollisuus pelata sitä kooppina kanssa, että nytkin ymmärrän kyllä. Saatana, se räjähti. Ja sieltä tulee porukkaa. Sitten Crash sinne kautta lähtee. Noin, siitä tyhjentä. Joka puolella. Apua. Ehkä oli vähän huono veto mennä tänne kulmaan. No, annetaan kavereille sitä, mitä tulivat hakemaan täällä. Perinteinen snaggeri. Riehumminen, niin Helsingin Jyvästä näyttää vähän se samalla. Meininki on lähes yhtä kovaa. Oi, sieltä tuli. Nyt on healthy load, sieltä tuli loppuva. Joku voi taas tehdä sniperin kanssa ilmeisesti sen verran. Kuule, pamahtaa noin. Näkyy noin valot tuolta. Kyllä ihan noin niinku sykkeen saa vähän nousemaan, kun pelaa sitä. Tää nyt vielä pussattavaa. No, kyllä sieltä joku epäonninen tähtäilee tuolta kaukaa. No, nyt se saa siinä. Meidän pikku kaveri. Oi, nyt. Vähän ylimielisesti siihen hakkaamaan miestä. Ja seuraavaa. Hissi on nyt mielestäni mahdollisuus mennä. Katsotaan, olikohan täällä mitään. Jes. Siinä on näkää. Powercore löydetty. Sitten ei muuta kuin portaita ylös ja hissille. Taaska siellä on Yellow Power Station. Otetaan se paikalleen. Mennään tänne ja... Aha! Ja... Sisää tulee. Luulin, että mä oon selvinnyt täältä.
koska silloin kun asiat näyttää, että ne on hyvin, niin ei koskaan ole sitä. On päinvastoin, sieltä on myrsky tulossa. Ja on lisää vihollista autoa. Tää pumppis on tämmönen mukava. No se on kyllä tämmönen itsemurhan kaverit, on vähän tämmösiä inhottavia, voisi sanoa. Nää on mukavampia maaleja nää. Niitä voi vähän kouluttaa. Joo, suoren pätkät lentää. No, se on tyhjätty se huone. Lockdown complete. Halfway to air marine. Katsotaan paljon mulla on aikaa tässä. Mulla ei enää asiaa. Vieläkin tuli joku kaveri. Noin. Uuteen huoneeseen ilmeisesti. Sehän sitä tulee sitä populaa taas. No on nyt se duumi on sellainen peli, että tää saa jollain tavalla meikäläisen kiroilemaan myös. Että onko se hyvä vai huono asia. Sitten nyt varmaan muutenkin. Muutenkin tota kivailee tossa. Tota vielä varsinkin monin pelin puolella, kun tulee kunnolla kuokkaan. Tää on vielä yleistyy ne kirosanat. Kiipetäis täältä, tuolla näyttäis olla joku suoja. Siitä panssaria vähän, rintapanssaria vähän päälle, niin pysyy ehkä hetken aikaa hengessä. Onks tuollakin vedetään? Siinä oli kans jotain kerättävää, olisiko ollut heitetty. Jaja, mä luulen, että on pumppis kerättä. Noin, se lähti siitä. Siinä oli tähtäilyä sillä heikällä. Siellä on taas se ikamoinen. Ei saatana, menikö se ovi kiinni tuossa takaa? Ja henki lähti saman tien siinä kanssa. Sillä lailla. Se on ilmeisesti checkpoint. Jos mä sen selän takan kiinni, mitä voi olla? Joo, tää on vanha koulukunnan toiminta tää. Näyttää mä peissä. Joo. Siinä on lockdowni tarvitsi. Tuossa lockdown tilasta. Rässyt on ihan toimivia noihin kavereihin. Mä nyt mietin vasta, että olikohan tää nyt sitten se oikea suunta. Näyttäis olevan tuolla ovi kiinni. Onks kummallakin puolella? Tässä menee ilmasuunnasta. Tulisiko takaspäin nyt tähän huoneeseen, missä mä olin aikaisemmin? Joo. Selvä. Voi olla, että nämä huoneet näyttää niin samanlaiselta. Ihan oikea paikka. Siinä on taas joku tommonen demoni. Kunnon demoneja. Kaverille sitä, mitä on tarjota, eli lyijyä ja räjähteitä. Tässä kun on samassa köörissä poikaset siinä, niin poikalapset, niin tota
kivasti tulee tota damakea. Ollaan ihan lähellä hittiä. Ollaan niin sanotusti selviämässä tästä hommasta, vaikka ihan rehellisyyden nimessä on pakko sanoa, että meikäläinen hetki pari kertaa tässä. Kyllä baby. Matkalla tänne. Mutta niin, kuitenkin. Ei ole tässä sellaisen sen verran anteliaita, että saa jatkaa kuitenkin, ettei tarvi kuitenkaan tätä koko tehtävää vähentää alusta. Oli siinä. Siinä vielä vähän krässyy. Saa siitä vielä vähän kutia ja muuta. Ja vielä kaverus. Lähti maihin. Siitä suojaa. No, ollaanko nyt hissillä? Siitä hissille, mission complete, well done Marine. 3-3-107 tappoja, score oli näköjään tommonen mielenkiintoinen. Ihan tommonen hauska setti, ja kello onkin lähellä 7, eli toi Flying Battleborn striimi alkaa ihan näillä näppäimillä, että täytyy antaa tää slotti Flylle, eli Niklakselle, ja jatkaa itse joskus myöhemmin. Jos siellä oli muutama katsoja, niin se oli ihan hyvä juttu. Tuossa näkyy sitten aina kartan jälkeen vähän tota, on koottuna yhteen tämä homma, että kuinka paljon on tapettu ja mikä on ollut tarkkuus ja KD-ratio ja kaikki tämmöiset perinteiset jutut pystyy siitä tsiikailla ja sieltä tulee snap pointseja sitten kanssa tonne. Ja leaderboardsilla oli näköjään tonnin toisella puolella, että ei nyt siinä mielessä ollut välttämättä se niin sanottu S-suoritus, mutta kuitenkin. Ei muuta kuin kiitoksia seurasta niille, jotka katsoi hetken aikaa ja palaillaan myöhemmin. Moro moro!